Minä olen nyt aloittanut tai päättänyt, että minä perustan tämmöisen videologin tänne YouTubeen ja tämä on sitten semmoinen ensimmäinen lähetykseni tällä tekniikalla. Ja koska tämä on ensimmäinen lähetys, niin minä olen kovasti miettinyt, että mistä aihepiireistä minä alkaisin täällä kertomaan ja mitä aihepiirejä esittelemään. Mulla on mielessä nyt tullut esimerkiksi tämmöistä ympäristöaiheisiin liittyvät jutut kierrätykseen ja tällaiseen. Ja sitten myös tähän ihan omaan ruokavalioon liittyvät aiheet ja perusteet ja kokemukset siinä. Eli minähän olen vegaani, eli syön pelkästään kasvisperäisiä ruokia. Eli niihin liittyviä juttuja, ehkä jotain kokkausasioitakin tänne voisin laittaa. Ja sitten vielä jotakin muutakin, ihan tämmöistä koiraharrastusasiaa ja koirakävelyä ja ihan tämmöistä arkista aherrusta, mitä minä nyt teen. Ja sitten jonkin verran myös ajattelin tehdä tänne lähetyksiä tämmöisistä erilaisista testeistä, eri laitteiden testauksista, esimerkiksi kännykkää, älykelloa, älytelevisiota ja näitä vastaavia. Ja muita ehkä mielenkiintoisempia aiheita tietenkin olisi tämä valokuvaus. Mä olen aika aktiivinen valokuvauksen harrastaja. En tosiaan mikään ammattilainen, vaan ehkä enemmänkin tämmöinen näppäilijä. Minulla on parikin kameraa, muun muassa tämmöinen varsin näppärä pieni Sonyn tämmöinen pikkujälkkäri. Kätevästi kulkee mukana, että saa ihan kohtuullisen hyviä kuvia ja pystyy videotakin kuvaamaan. Sitten mulla on tämä toinen kamera, mikä se on varsinainen järjestelmäkamera. Mä siitä voin kertoa sitten myöhemmin tarkemmin. Ja vielä yksi aihepiiri ainakin voisi olla tämä sosiaalinen media yleensä. Mitä siinä on ja mitä siellä tapahtuu ja miten minä itse siellä toimin. Minä olen varsin aktiivinen sosiaalisessa mediassa. Tuossa alapuolella näette sitten listan niistä kanavista, missä minä olen aktiivisena ja mä suosittelen, että seuraatte minua siellä. Minä kyllä voin hyväksyä teidän seuraamiset ja kommentit kaikilla kanavilla ja olen valmis keskustelemaan hyvinkin aktiivisesti näistä asioista. Ja sitten olen varsin aktiivinen myös luonnossa liikkuja. Varsinkin kun käyn tuolla Lapissa muutaman kerran vuodessa, niin voin sieltä sitten vähän tehdä omia lähetyksiä sitten liittyen vaikka vaelluksilta ja muuta sitä, mitä minä nyt näenkään siellä luonnossa ja ympäristössä. Vaikka kuvasin vaikka sääskiä siellä sitten tai jotakin. Niin kuin tuossa alkuvaiheessa sanoin, niin kirjoittakaa ehdotuksia tähän tuonne loppuun kommentteina aiheista, mitä te haluaisitte minun täällä esittelevän ja mistä te haluaisitte minun täällä keskustelevan ja kertovan tarkemmin. Listaus voisi olla pitkäkin siinä, kyllä näitä aiheita riittää ja minä ainakin voin luvata sen, että ainakin yritän monestakin aiheesta täällä kertoa omia näkemyksiä ja kokemuksia.